Solle Molander tässä moi. Olen yrittäjä, edustan Soluni Oyn tuotteita. Soluni Oy on suomalainen yritys, jolla on innovatiivisia ravinteita ja nyt ihan uutena terveysteknologia. Ravinteet antavat sinulle elinvoimaa ja terveysteknologia, joka on ranteessasi, kertoo sinulle, miten sinun solusi voivat ja mitä voit tehdä, että voit paremmin. Etsin koko ajan yhteistyökumppaneita, yrittäjiä tiimiin, yhdessä tekemiseen. Myymme tuotteita Suomessa, Euroopassa ja kohta koko maailmassa. Tässä on mahdollisuus tehdä loistavaa omaa liiketoimintaa. Omat mahdollisuudet on niin, ei mikään ole rajana, oma pääkoppa on rajana. Ja maailmanlaajuinen verkkokauppa ja sosiaalinen media, niitä voi hyödyntää tässä toiminnassa. Ja mikä parasta, niin me itse kaikki tässä Soluni toiminnassa voimme aina paremmin ja paremmin.